Tänään katsotaan, minkälainen rakenne on vuoden 1943 Torpedo K2 Navassa. Morjesta. Tämä kiekko on mun vuoden 1943 Afasta ja siinä on sellainen ongelma, että jarru ei oikein kunnolla toimi. Alun perin silloin kun mä ostin sen pyörän, niin siihen myöskin tuppasi vähän lyömään tyhjää. Tämä kappa kun veto meni päälle, mutta se itse asiassa häipyi kun sillä pyörällä ajoi, eli käytön puutetta. Tämä on oikeastaan teknisenä laitteena aika hieno eikä mikään ihan yksinkertainen. Kun ajattelee, että tämä ratas, kun tämä pyörähtää näin päin, kammesta pyöräytetään, niin se lähtee vetämään, mutta pyörä rullaa, eli siellä on vapaaratasmekanismi. Sitten kun käännetään tätä toiseen suuntaan, niin se lähteekin jarruttaan, eli siellä on myös rumpujarru sisällä. Ja tämä systeemi on siis rakennettu jo vuonna 1909 ymmärtääkseni tämä Torpedon peruskonsepti. Erittäin varmatoiminen ja kestävä ratkaisu, minkä takia sitä on myöskin paljon kopioitu, favoriitti lienee niistä tunnetuin. Mä en ole siis tätä koskaan aukaissut, enkä tiedä onko kukaan muukaan, mutta katsotaan miten tämä on rakennettu, mitä tämä pitää sisällään ja mahdollisesti mitä voitaisiin sillä jarruongelmalle tehdä. Ja netti on ystävämme tässäkin tapauksessa, eli räjäytyskuva tähän löytyy netistä, samoin kuin osaluettelo. Yksi mikä pistää heti silmään, niin toi ratashan on tässä niin kuin tämmöinen lovettu ja lukkorenkaalla, mutta tässä meidän tapauksessa ne on kierteellä. Eli tämä ratasta kiinnipitävä luukkorengas on vasenkätisellä kierteellä, ratas itsessään on oikeakätisellä kierteellä. Mulla on tämä ratas ollut tästä kerran auki, sen takia tämä on nyt näin helppo irrottaa. Tein sitä varten tämmöisen siis ketjusta ja putkenpätkästä niin tämmöisen ketjupiiskan, jolla mä sen väänsin auki, kun tuommoinen nykyaikainen ketjupiiskan ketju on niin kaponen, ettei se tommoseen rattaaseen mahdu. Suoja tuo. Tämä akselin päähän on siis neliskanttinen, eli täältä pystyy pistää vaikka ruuvipenkkiin tai pitää avaimella kiinni vastaan, kun aukaistaan sitten toista puolta, jota kautta tämä varsinaisesti sitten vasta purkaantuu. Nyt on kyllä sen verran lujassa, että otetaan tuommoinen vähän modernimpi haka-avain käyttöön. Jäykkä. Eikö tänne näin pitäisi kumminkin tehdä jarrupuolen auet? Nyt tämän pitäisi sitten lähteä täältä toiselta puolelta koko asetteleman pois. Jarrulieriä jäi vielä johonkin. Se on täällä. Tässä lienee se meidän potentiaalinen murheenkryyni. On siis messinkiä ja jos tämä on liian kulunut, niin tämä saattaa olla sellainen ongelma, jota ei ratkaista muuta kuin vaihtamalla tämä osa. Mutta täällä sisällä on siis vielä tämmöinen rullamekanismi, laakerointi, joka siis päättää sen, että tämä pyörii toiseen suuntaan, mutta toiseen ei. Ja se kyllä sinänsä on niin kuin mekaanisesti kunnossa. Ja täällä vetopuolella on ikään kuin samanlainen systeemi, eli tuossa on nuo tuommoiset rullat tuon kullalaakerin vieressä, että kun tämä pyörähtää, niin ne rullat tulee tuosta ikään kuin tuosta kehältä ulos ja ottavat kiinni sitten tuohon rummun sisäpintaan. Sitten kun painetaan toisen suuntaan, niin ne painuu takaisin. Tuosta välistä ottaa tuo lukkorengas auki, niin sitten tämä menee hiluiksi. Ei tässä varsinaista kulmaa vielä ole, eli näissä jokaisessa lokosessahan olisi tämmöisen rullan jälki, jos se olisi niin kuin painanut. Ja silloin on semmoinen mahdollisuus, että näitä rullia on eri paksuisia. Tässä lukee FS 6.5, eli tämä on se alkuperäinen 6,5 milliä paksu. Sitten löytyy 6.6, 6.7 ainakin, jolla tavallaan saa sitä
pelivaraa sitten pienennettyä, kun vaihtaa isommat tällaiset rullat. Mutta ei tämä vielä mitään tarvitse. Kyllä se tökkiminen, mitä mulla siinä alussa oli ton vedon päälle menossa, niin kyllä se on ollut ihan vaan likaisuutta. Kaikki osat tämmöisessä samassa liisterissä, vähän niin kuin öljy- ja vaseliinin sekoitusta. Eli täällä on tämmöinen jousimekanismi, joka sitten tämän sylinterin sisäpuolella oleviin kolosiin puree. Mutta ei tää muuten ole mitään messinkiä, ettei tää nyt sitten olisi vaihdettu. Mun ymmärtääkseni ne messinkiset piti olla niin kuin alkuperäisiä ja teräksinen tarvike. Olisiko 78 vuotta vanhaan pyörään jo joutunut osia vaihtaa? On se tietysti mahdollista. Tämä on siis tavallaan tämmöinen jarru-kenkä-asetelma, että kun tällä sisällä oleva osa lähtee laajentamaan tätä, niin nämä kengät kääntyy ulospäin. Tässä on tämmöinen jousi, joka pistää vastaan. Aika paljon sille saa voimaa laittaa, että se kenkäasetelma aukeaa, mutta kyllä se aukeaa. Tätä voisi jotenkin pikkasen pyyhkäistä vielä, että ei ihan pesemällä lähde puhtaaksi. Mutta tietenkin mahdollisimman vähän, siis se ei saisi niin kuin ottaa materiaalia siitä pois, vaan ikään kuin kiillottaa. Paljastuhan sieltä vuosilukukin FETS 43, eli kyllä tämä on alkuperäinen tämäkin. Pikkasen pyyhkäsen tuolla 400 vesihiemopaperilla tuota pintaa, että saisi se vähän kiiltään, mikä ei tuolla liivottimella lähtenyt, niin jos siihen syntyisi vähän parempi kitka, niin kuin sen on saksalaisinsinöörisuunnitelma. Mutta tosi varovasti tosiaan, ettei nyt sitten kuluta tätä arvokasta alkuperäisosaa. Nämä rullamekanismit, niin tällä jarrun sisällä, kun sitten tuo, joka sen vedon ottaa kiinni, niin näähän pitäisi olla niin kuin herkkiä, eli nämä pitää öljytä, ei rasvata. Niin kuin tietysti nuo kaikki kullalaakerit rasvataan, mutta näitä ei, jotta ne pysyy niin kuin herkkinä. Jos siihen pistää vaseliinia, niin se alkaa takeltelemaan. Käsittämätöntä kyllä ei näissä laakeripinnoissakaan, nämä on ihan silkoisia, ei näissä mitään kulmauria ole. Tässä nyt tuon jarrun jälki näkyy, mutta ei kyllä tunnu. Että tämä on ihan sileä tämä rummun sisäpinta. Että kyllä tämä voidaan saada ihan toiminkin. Yksi mikä oli, mä yritin rasvanippaa käyttää ja pistää tähän öljyä, niin sieltä ei tullut mitään. Huonataan se auki tämmöisellä rautalangan pätkällä. Ja likaa täällä ainakin ihan törkeästi. Se varmaan ei mennyt perille se mun hieno voiteluaineeni. Eli tuosta rasvanipasta se öljy päätyy tuonne jarrurumpuun, joka vaatii siis voitelua, koska siellä ei ole mitään varsinaisia kulutuspaloja, on vaan metalleja vasten, niin se olisi liian väkivaltainen, muuten se purentaa. No niin, siinä nyt olisi hilut sitten purjettuna ja putsattuna. Tätä jarrukartioasetelmaahan mä en nyt sitten purkanut, putsasin vaan liivottimella ja nyt sitten kasaamaan päin. Tätä akselin päässä olevaa laakeria saman kuin tuota toista, mikä oli tuossa navan rungossa, niin mähän en niin kuin irrottanut. Mä en saanut näitä pölysuojaa jostain syystä pois. Mä painoin vaan paineella, liivotin tai tämmöisellä jetblasterilla sinne ja nyt sitten vaseliinia perään. Kyllä sieltä aika liaju tuli. Jokseenkin herkkäliikkeinen mekanismi verrattuna siihen, mitä se oli alun perin.
niin. Ainakin saa vieriin, kun pyörätasta pyöräyttää ja jarruttaa, kun pyöräyttää taaksepäin. Eli sen verran tiedetään, että napa on oikein kasattu. Se, miten se oikeasti sitten toimii ja paraniko se jarru, niin sehän nähdään sitten, kun lähdetään koe ajamaan. Mutta kiitos, kun katsoit tämän videon. Pistä peukkuille, jos tykkäsit 43 vuoden torpedosta ja nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Ajatelkaa, että vähän nyt karikoiden, niin siihen maailman aikaan polkupyörän korjaamiseen ja huoltamiseen on riittänyt tämä yksi työkalu.